Joo, kommenttiraita Nightmareen. Mahtava idea. Okei. En oo tehnyt mitään töitä tähän leffaan, joten tää tulee sydämestä. Siinä on tuottajia, rahoittajia. St. Peterlainen ei varmaan yhtään ärsyntynyt siitä, miten niitä laivayhtiöitä se esitettiin. Okei, no niin, sit lähtee. Siinä Peppi juoksee käytävällä. Sitten se törmää tommoseen tupakkakoppiin, jossa on bileet. Tää tulee vielä toisto. Okei. Ja siinä on sitten leffan titli. Toi oli käsikirjoituspiireistä, jota kutsutaan koukuksi. Ja sillä koukutetaan katsoja katsomaan elokuva. Joo. Huono koukku, mä en tiedä. No niin, sitten mennäänkin nykypäivään. Nyt lähtee. Eli siinä on Peppi sen Marimekko-paidassa. Sillä on sormus. Sitä se ihastelee. On se hieno. Aika halvan näköinen. Taas ei ole niinkään hieno. Ehkä Pepin mielestä. Kattelee aurinkoon. Sanittaa ehkä mahdollisesti. Aha. Siinä on tommonen lukko, minkä se löysi. Tarkoittaa sitä, että ei saa auki, kun on lukossa toi. Ei pysty hyppää kannelta just nyt. Okei, nyt se onkin meren puolella ja nyt se on taas tuo rannan puolella. Joo. Mä taidan korkata tuosta lonkeron itselleni. Joo, laiva on siis satamassa vielä ei ole lähdetty mihinkään. Ei tarvii vielä pelkää. Se jännitys tulee sitten myöhemmin. Siinä se Peppi edelleen on. Toi on Sergei. Joo, Sergei on Pepin mies kautta entinen diileri. Sergei on tarjonnut kaikille tämän risteilyn. Tää tulee myöhemmin, tää tullaan lunastaa myöhemmin, kun selviää, että Sergei ei ole tarjonnut kaikille tätä risteilyä. Toi on Oona. No se on Oona. Joo, nää on tärkeitä hahmoja. Tossa on toi mies, jolla on noin farkkuliivit, niin se on sellainen, se tulee olemaan läpi tän elokuvan ikävä kyllä tässä mukana. Ja sit tossa laukun takana oli se vaimo, joka tuli nyt mukaan ja se tulee myös olemaan läpi tän elokuvan tässä. Aika kaukaa tuolta laivaasta tää näitten rantapaari tässä. Aika mielenkiintoinen veto jätkiltä. Asia takana on, tossa on Jiri ja Heidi. Ne ei ole yhdessä, mä haluan painottaa sitä. Mä oon ymmärtänyt tämän elokuvan aiemmat kerrat väärin vähän näiden suhteen. Mä luulin, että ne on poikaystävä ja tyttöystävä, kun ne koko ajan liikkuu yhdessä joka paikkaan, mutta ei ne itse asiassa ei ole. Joo, toi tullaan lunastaa ihan just nyt. Tää on mitä kutsutaan ihmisten huumoriksi. Uskoisin, että käsikirjoittaja on luultavasti mennyt Googleen ja kirjoittanut huumori siihen. Ja sitten sieltä on selvinnyt, että esim. Tämmöinen mahdollisuus olisi yksi. Luultavasti niiden pikkukallevitsien seassa on ollut tämmöinen ehdotus. Ja no on sitten päättänyt käyttää sitä.
Elokuva on 5 minsaa mennyt vielä, tunti 5 jäljellä. Se on härituskin elokuvan mittainen tämä elokuva, joka on oikeastaan ainoa syy, miten tätä pystyy katsomaan. Tästä tulee hyvä kohta. Tää Jiri sanoo kohta, että toi Peppi kysyy, mikä toi on. Niin sitten Jiri sanoo, että no se on pelastusvene. Kun se tippuu veteen, niin se aukeaa. Se on tärkeä, se tulee myöhemmin. Mikä toi on? Pelastusvene. Se on okei. Myöhemmin, kun se itse asiassa tippuu sinne veteen, niin se menee suoraan pohjaan. Et sitä ei tavallaan lunastettu, mutta niin katsojen mielikuvituksessa saatettiin lunasta. Tuon liivipaitaisen jätkän takana olevassa pelikoneessa, niin joku on voittanut 4 euroa siitä, jos vähän aikaa. Joo, tässä on. Nyt kannattaa ottaa Joonatan Overlord tässä kohtaa, koska Joonatan tulee häviin 40 minuutiksi tästä elokuvasta. Niin. No joko se on Sampo, jota Joonatan ei edes tiennyt, että se on tuossa laivassa, tai sitten se on se nainen, jota Joonatan ei edes tiennyt, että on olemassa. Mutta silti se tuntui tunnistavan sen, eli olisikohan tässä sittenkin joku sellainen twisti, mitä ei vielä paljasta tässä leffassa, vai ehkä vasta 2, en tiedä. Anyway, nyt joko Joonatania puukotetaan tuo takaa selkään, tai sitten sitä pannaan, mä en tiedä. Se on katsojan mielikuvituksesta. Mä itse koen, että sitä pannaan, koska tästä eteenpäin se tulee vaan dokaa. Se ei siis, sen jälkeen kun se tulee takas, niin se tulee vaan dokaa. Koska, ja jos mua olisi niin kuin väkisin pantu laivassa, niin ihan varmasti joisin. Eli siis niin, näin mä koen, että toi menee. Tossa on toi leffan toinen pahis Tessa, joka on siis Topin äiti. Ja Topihan tietysti on Pepin entinen poikaystävä, jonka se on tappanut huumeella. Toisin sanoen mä tavallaan kannustan koko aika, joka kerta kun mä katson tämän leffan, mä kannustan Tessaa ja Sampoa, joka on toinen näistä pahiksista, niiden suunnitelmassa kostaa Topin kuolema, joka on täysin oikeutettu mun mielestä. Tää leffa ei siis pääty tavallaan onnellisesti edes siltä kannalta. Onpa hieno maisema, sanoi Peppi kävellessään hyttiin, josta on ikkuna suoraan pelastusveneeseen. Peppi haluaisi myös ottaa kuvan tästä maisemasta, mutta ei ottanut. Jännä. Noilla on niin aito suhde. Aito tuhoon tuomittu suhde. Mä en tiedä minkälainen suhde niillä taas on siinä sarjassa. Mä en ole kattonut sen verran salkkareita, tietäisin edes noita henkilöitä. Mut eiköhän se yhtä luontevaa siinäkin. No niin, nyt tulee leffaan mukaan toi Miro, niin nimenomaan. Oona just sanoisi, mä en olisi muuten muistanut sen nimeä. Miro ja sitten toi Sampo, joka on Miron apulainen ja toinen pahiksista tässä leffassa. Ja myös Pepin entinen poikaystävä ja Pepin veli, joka on, niin kuin, sitä ei kannata liikaa miettiä, se menee tosi oudoksi, tosi nopeasti. Eli ihan vaan... Vaatteista päätellä ainakin ihan hyvin. Ei, se näytettiin ihan törkeä hyvältä. Nyt on hyvä saada päästä näyttää, mitä sä kissulla. Ai sitä ollaan niin menestyjä, että vois vanhoja trendejä voida.
No jos mennään siihen, että niinku, koska tää nyt on kuitenkin henkilökohtainen kommenttiraita, niin siis mun mielestä näistä naishahmoista, niin kyllä tää Oona, eli just tää, ketä nyt katsoo tota Miroa, niin kyllä se on niistä nätein. Ja mieshahmoista ehkä Max, joka ei ole vielä tässä, tulee kohta. Se on semmonen oranssi shortsin tyyppi. Sitä ei millään erota tuosta toisesta jätkästä, paitsi että sillä toisella on, sillä Jirillä, niin sillä on olkihattu ja Maxilla ei. Niin se on ne, mitä sä erotat ne toisesta. Ja Max olisi mun mielestä ehkä näistä niinku semmonen kaunein mies. Peppi olisi muuten varmaan, mutta sillä on niin... Tossa on Max. Se tuli mukaan tähän. Peppi olisi muuten varmaan ihan nätti, mutta kun sillä on niinku semmonen kilo meikkiä sen naamalla, niin siitä on tosi vaikea. Mä en tiedä minkä näköinen tuo ihminen on, kun siinä on niin paljon meikkiä naamassa. No niin, sitten tulee tää seminaari, kun tää pitää. Tää kestää 14 sekuntia, mä oon laskenut. Tosta se alkoi ja kohta se loppuu. Hyvä PowerPoint on 14 minuuttia eikä yhtään slaidia. Ja Max istuu eturivissä, vaikka se on sen niin apuri. Tai mikäli avustaja. Tulee liikaa panosta koko halvan näköinen. Se on varmaan, joo. No Miro nyt pointtasi just sen, minkä mäkin olen pointannut tässä. Toi PowerPoint näyttää tosi halvalta, varsinkin koska siinä on vain yksi slaidi. Hyvä PowerPoint vie tosi pitkällä. Mä oon huomannut tämän ihan käytännössä. Mä oon pitchannut yhden dokkarin läpi pelkästään PowerPointin voimalla. Ja se tapahtui. Eli niin. No niin. Sitten on entisen rakastajan ja nykyisen veljen, minä vittu tiedä, tapaaminen. Sampalo hörökorvat. Kalju ei sovi hörökorvaiselle ihmiselle. Mä vien viskiä, mä voisin ottaa sitä. On ne tekin kaikkea. Ei mulla varmaan ole. Ollaanko kavereita? No, Sergei tulee paikalla. Ai niin. Tässä voisi olla kolmiodraaman aineksa. Onneksi olkoon. Nyt sen sijaan se vaan käytetään siihen, että meille kerrotaan backstory. No, sanotaan, että poikkeuksena tätä voi. Voi olla, että meikäläinenkin on kohta sormuksesta puhissa. Aha. Se on istutusta. No, kerro. Kuka se on? Kuka on Sampon tyttöystävä? Niinpä, ettei se vaan olisi yli 40 nainen, joka on Topin äiti. Vittu tää ärsyttää tää perkeleen suhde kiemura, mikä tässä leffassa on pitänyt. Ehkä 1/100 ihmisestä, kun ne menee näihin leffaan, saattaisi tietää, että ketä nämä henkilöt on ennen sitä leffaa. No niin, tästä tulee tää. Tää on varmaan salatuista elämistä joku hauska juttu, joka on ollut. Tässä on tämmönen niin kauhuleffa-tyyppinen juttu, joka ne on tehnyt. Ja tässä näytetään, että miten huono se on olevina. Ja mun mielestä tää viittaa ihan suoraan niin salattuihin elämiin ja miten huono sarja se on. Eli siis, niin. Tää on vähän niin kuin itseironiaa elokuvassa, joka ei ymmärrä itseironiaa. Mutta kyllä tää silti niinku parhaimpaan päähän menee. On tää yksi tämän leffan niinku, siis niinku hauskimpia kohtia sen takia, että tää on niin epäonnistunut. No niin, siinä on sit, tää on ehkä mun lempijuttu kanssa tässä, tai yksi niistä ainakin tässä leffasta. Tuossa noitten keskellä, jos kohta näette, niin siinä on sellainen iso drinkkilasi täynnä chilipähkinöitä ja niissä semmoinen drinkkikoriste ja se on siis... hei, seurakkaas tämän naisen näyttely. Hei, anteeksi. Katso ettees! Läskijumalauta. Joo, toi olikin Oscar tolle naiselle heti. Toi on ehkä ainoa känni horo, jonka mä oon ikinä nähnyt.
Niin, onko sä oot ite niitä siitä? Awkward. No niin, mutta siinä on ne chilipähkinä. Nyt kannattaa katsoa. Siinä ne on keskellä pöydän. Hienon näköistä. Kannattaa mennä tuonne St. Peters Linelle. Sieltä saat chilipähkinän drinkkilasista. Ei oo kyllä mitenkään köyhä laiva. Ja nyt Pepi viimeistelee ruuhkea. Tästä tulee taas yksi näitä on ihan pikkusen tässä leffassa. Siis tämmöisiä hetkiä, kun ihmiset vaan istuu ja puhuu tunteista tai backstorista, ja yleensä ne sekoittaa ne vielä toisensa. Tässä tilanteessa, mä voin sanoa sen yhdessä lauseessa. Peppi oli viimeksi laivalla, niin se tappoi sen poikaystävän siellä huumeilla. Se oli siinä. Ja mä en muutenkaan... Miten toi Jiri tietää itse asiassa, että Sergei on huumedealeri, koska kun tämän leffon alussa Jiri ja Sergei vähän niinku tapas ekan kerran. Tai ainakin ne antoi niinku ymmärtää, että ne tapas ekan kerran. Olikohan se toi Oona? Se saattoi olla toi Oona. Mä toivon, että se oli toi Oona, koska muuten tässä ei ole mitään järkeä. Joo, siis nää on eronnut tässä kohtauksessa, pitäisi viimeistään nähdä. Mä oon yleensä vaan nukahtanut about näihin kohtiin. Niin, tää on mennyt vähän ohi mulle. Ja sitten tästä tulee semmonen yksi juttu, mitä ei millään tavalla lunasta missään kohtaa. Siellä Oonalla ja Maxilla on vähän semmonen niinku kipinä syttyy niiden välissä just nyt. Tosta ja toinen samanlainen. Hei, sulta. Max. Oona. 7. Sori. Kämmin takaisin toinen. Kiitti liimsistä. Joo, liimisaahan ne vaan jo. Ja, no, mut siinä se alkoi. Ja tää tulee vielä jatkuu tää tällainen vähän niinku kiinnostus tai ei kiinnostusjuttu, mutta sit sitä ei millään tavalla tulla lunastaa missään kohtaa. Ja se vaan niinku suututtaa. Tää on hyvä kohta. Tässä Sergei ja toi Peppi juttelee tunteista. Ja sitten tulee seksikohtaus. Eli nyt odotetaan sitä seksikohtausta hetken, niin mä voin puhua teille vähän siitä, että miten Sergein kädet onnistuu missaa kaiken tärkeän. Mut siihen kohta tässä nyt. Eka vähän tunteista. Onpa ruma kuva myös. Hieno siirtymä lähemmäs. Tarjoisin sulle jäädä ja suutelin kiitokseksi. Sergeillä on vähän tämmönen Hitler-tukka toi. Mä en tiedä, oliko Hitlerin just toiselle puolelle se jakaus, mutta muuten se on ihan samanlainen. Varmasti oli. No niin, nyt lähtee seksi. On aikakin. Siinä on. Nyt on hellä. Sergei vie kätesi jalkaa pitkin. No niin, nyt menee melkein. Nyt sinne. Ei, menee ohi. Okei, no ei se mitään, tässä ylempääkin on vielä tissit. Nyt sinne vaan tissä. Ai jumalauta just sitä keskeltä. No mihinköhän mä. No jaa, käteen se menee sitten. Oi perse. Sergei menetti hyvän mahdollisuuden. Ja noin. Sitten vaan maataan, niin kuin yleensä seksissä. Se on pelkkää, siis ei liikkumista, makaamista, ehkä niinku semmoista hellää koskettelua sieltä täältä. Tuo käsi liikkuu, se vatti ihan kuin ne tekis oikeesti jotain, mutta Sergei makaa siinä sivussa, se vatti, että ei tästä oikeesti voi tehdä mitään. Plus, jos se tekisikin jotain, niin se menisi kankaan läpi. Ja se olisi aika outoa. Okei, no mutta tässä kohtaa niin ehkä tärkeintä on tietää, että Peppi on nyt tyytyväinen, että niin se näytti iloiselta. Että se oli varmaan sitten niin Pepin mielestä ihan niin hyvä rakastava. Paitsi että, mikäs nyt tulee? Nyt tulee painajainen. Joo. Nyt lähtee kyllä. Kukakohan siellä voisi olla ruumishuoneella? Eikä Topi! Topilla on muuten vampyyrisilmä, kannattaa tsekata tarkkaan, sillä on sellaiset ihme pupillit.
aikamoina. Toivon, että pelästynyt liikaa. Et onneksi nyt on päivä taas, niin ei se meni siinä. No niin, sit Peppi herää. Ja nyt alkaa olla outoja juttuja tekeillä. Ensinnäkin tää on outoa, että Sergei on jättänyt vaan viestin. Niin kuka jättää vaan viestin? Sergei. Oh my god, tuo ovi liikkuu itekseen. Kummituslaiva. Onko kyseessä lentävä hollantilainen? Ei, joku on vaan jättänyt suihkun päälle luultavasti. Joo. Mä itse spoilasin tämän, koska mä tiedän, että joku on vaan jättänyt suihkun päälle. Joko kyseessä on hajamielinen Sergei tai sitten kyseessä on niinku Sampo tai Tessa. Ja toi on niinku ehkä turhin tapa kiusata toista ihmistä laittaa suihku päälle. Moi. No niin, siinä on nää kaksi. Me aloitetaan Japani. Oletko ottanut inspiraatiota näiden teinivuosista? No niin, siinä ne nyt juttelee ihan niinku nois vanhoja tuttuja. Ei, no niin on. Ja Sä oot oikein iso kikko. Jos sä käännät nyt peikotit, niin vain. tää ei tuu päättyä hyvin, mä voin sanoa sen verran. Tää keskustelu. Näiden suhde päättyy hyvin, mä spoilaan senkin. Sitten se on lähtenyt sinne. No miksiköhän? Onko se nytkin asu yhdessä Raasven kanssa? Milloinko se olisi ollut noin yksinkertaisesti? No niin, siinä se oli, kato. On se. Toi suututti tota. Mun muistaakseni sä panit Pepin paksuun, sä salasit multa koko jutun. Okei. Tässä oli tää juttu, että toi oli pettänyt tota. No mut se on Miksi pikkujuttu. me käydään tätä keskustelua? Turha niitä vanhaa juttuja muistaa. Niinpä. Oona lähtee nyt niin lämpsit tuolta. Kuka siellä on kuunnellut koko aika? Max on kuunnellut koko aika. Mitä vittua, Max? Nyt on Oonalla ja Maxilla on kovaa kipinää tässä kyllä. Se on siis tosi ikävää, että luultavasti toi taisi olla se viimeinen kerta, kun siihen millään tavalla viitata. Vai ihan varma, että ollaan käydyssä. Ehkä se suihku oli jotenkin kielellä. No näin. Toi Jiri, joka yleensä on ihan munapää, niin se leikkii nyt ankoilla ja sukeltelee tossa ja sen sellaista, että leikki se jätkä selvästikin. Mä oon ymmärtänyt ehkä ihan väärin se. Ei voida nyt oikeesti vaan rentoutua ja unohtaa toi hermojen loppuun. Jep. Tätä kutsutaan näyttelyksi. Se on näkemässä liikaa. Juoni on sama kuin näyttely. No niin, nyt Oona laittaa Mirolle melkein tekstiviesti. Tää on ehkä yksi melkein jännittävimpiä kohtia, mitä tässä leffassa on. Tuolla on vähän tämmönen intiaanityyli tuolla Oonalla. Se on luultavasti ihan tietosta. Sillä on tommosia kaikkia koruja ja sitten tommoset ihme intiaaneja olkaa nauha-jutut ja kaikkea tällaista. Se on varmaan semmonen vähän niinku hippityttö, on mun veikkaus. Kun taas Peppi on vähän niinku tommonen normaali tyttö ja tää Heidi on vähän niinku ruskettunut tyttö. Ja siinä on niinku ehkä tiivistettynä parhaimmat luonteenpiirteet, joita näiltä ihmisiltä löytyy. Okei, Heidi menee suihkuun, tää on jännä. Mitäs tää on jännää? Nyt ne, jotka oikeasti on herkkiä kauhuelokuvan kanssa, niin niitä kannattaa nyt nostaa jalat sohvalle, koska tässä saattaa tulla aika pelottava juttu. Tää on shokeeraavaa. Mikä oli tuo ääni, jonka Peppi juuri kuulikaan? Ei kai vain. Kohta lasioveen osu jotain. Onko siellä joku? Mitä siellä tapahtuukaan? Mitä lasioveen osuu? Ettei se vain olisi
Että se vain olisi käsi. Ai, se oli vaan särkö. Voi vittu. Oot sä ihan idiootti? Se oli varmaan. Pelaa nyt. Älä mitä pelaa. Oh. No niin, siinä oli kohtaus nimeltään Oona liukastuu ja häviää. No niin, sitten on aika mennä lounaalle. Joo, siitä vaan. Laivayhtiö tarjoaa häälounaat kaikille. Hei, tässä on nämä comic reliefit, naista hieno. No niin, kotossa. Ei saisi polttaa sisällä. Missään vitun sääntömaailmassa näillä. Hyvä tyyppi. Miten niin? Sellainen se on ollut aina. Niin just Heidi on oikeas. Se ei tykkää Samposta, koska Sampo vaikuttaa sellaiselta loserilta. Ja Sampo on itse asiassa toinen niistä tappaista, joka ei tapa ketään. Tässä leffassa ei siis mun ymmärtääkseni kuole yksikään ihminen. Tessa ja Sampo tippuu mereen. Sampo 2 kertaa jopa. Ja mä oon kuullut sen verran, että Tessa ainakin selvisi Nightmare 2. Samposta on ihan 100 varma. Eli ainoa, joka teoriassa saattaa kuolla tässä elokuvassa, on Sampo. Hyvä kauhuelokuva. Mä oon lukenut jostain myös, että Scream taisi olla tälle semmonen aika kova inspiraatio tälle leffalle. Ja ihan niinku Screamissä, niin tässä eikö Screamissähän kuoli ihan vitusti porukka. Mä vaan haluaisin tietää, että siinä on kaikki hyvin. No ehkä se oli jotenkin visuaalisesti sitten niinku refe tähän leffaan. Hyvä tarjoajat vois tuoda teille alkupalat. Mä oon tuolla jo hetken odottanut valmiin. Joo, kiitos. On tosi paljon mukeja tuossa pöydällä. Eli Niin, Sergei pitää puhua. Tää on varmaan jotain tunteellista ja tärkeää taas. mä tahtoisin kohtaa Marion mun ihanalle vain. Etkä niinku tiedät, niin mä en oo niitä maailman rummallisimpia tyyppejä, mutta yritän silti. Meidän yhteinen aikahan ei ollut mitään ruusulla taas. Mutta musta tuntuu, että... Sori, tää menee nyt ihan yltiösiirappiseksi, mutta musta tuntuu, että se on totta. Kun löytää sen oikean ihmisen, niin kaikki esteet on voitettavissa. Sä Peppi näet mut niin eri tavalla kuin kaikki muut. Olet sitä kautta tehnyt musta. Toi Sergei näyttää tosi etäisesti, ja jos vähän niinku silmiä siristää, niin tuolta Nick Cavelta. Jotenka... Joka on tosi huolestuttavaa, koska Nick Cavehän on siis Nero ja toi Sergei ei. Ehkä mä lähden lopetan näiden tämmöisten yhtäläisyyksien etsimisen ja vaan go with the flow. No niin, tää on hieno kohta. Nää vaan sattuu olemaan tässä tietokoneella, josta löytyy nuo kuvat ihmisistä, jotka on tullut tuohon laivaan. Ja ettei siinä keskellä vaan olisi Joonatanin kuva. Tosin se menee vielä minuuttia, että ne löytää sen siitä, mutta... Tää on nyt... Joo, siis... Tää on nyt 7. kerta, kun mä katson tän vitun leffan tänään, ja tää alkaa olla aika vitun vaikeeta. Mä oon siis... Hajoaminen on aika hyvä sana, mikä niinku tiivistää tämän tunteen tällä hetkellä. Siinä se on. Hehehe. Fun. Missäköhän Joonatan on, kun se on kerran laivassa? No niin, sieltä tulee oranssisortsimies. Max. Jos jotain, niin tänään mä oon oppinut näiden hahmojen nimet viimeinkin. Kyllä se vittu aika kestikin, mutta kyllä joo, tänään se tapahtuu. Siinä on Miro ja Max juttelee. Max lähtee kohta pois ja... mitä sitten tapahtuukaan? Ettei vaan Miron kimppuun käytäisi. Voi.
Miron kimppuun, kun sitä oikeasti käydään, niin se on ehkä hauskin juttu elokuvahistoriassa ikinä. Se on siis... Kattokaa tää, nyt se tulee. Se tulee tosta noin sieltä. Ja nyt se hyppää. Toi hyppy. Ai vittu, toi on kyllä siis, toi on vaan ninja. Kai joku kävi mun kimppuun, näettekö tässä ketään? Kuinka sikaisin sinä olet mun näkyjänä? Niin. Nyt Miro ei ole varma, että käytiinkö sen kimppuun vai ei. Mä oletan. En minä tiedä. Sillä on sytkäri. Sytkärit on ihan käteviä, jos vaikka niinku... En mä tiedä. Eksyy mettä. Pitää laittaa tuli pystyyn, että ei tule kylmä. Jos on yöpakkaset tai jotain. Ai vaan, Heidi ja toi Jiri, niin ne maksoi tosta kuvasta sit jonkun verran. Toi ihan. Onko teillä kaikki hyvin? Miro vaan jotenkin on tuossa pöydässä ja... No ehkä me vaan sovitaan, että tää tapahtuu paljon myöhemmin tää kohtaus, niin se on sit paljon helpompaa. Hei vaan, kohta ollaan melkein puolivälissä. Tää on jo ihan vittua. Tämä on myös vitsi. Kattokaa kuinka paljon tuolla on kaljaa tai niinku viinaa tuossa korissa. Kuulkaas tarjota kaljat, mutta ei ole paljon näkyy. No tiedättekö nyt yhtään missä se voisi olla? On tosi tärkeää. No hitosta kun on mitään mistä. Kavereita kanssa lähti etsimään. Voi meikä lähteä seura kello. Sen mä oon oppinut laivoilla, että niinku siis kaikki valittaa aina kaikesta helpommin kuin normaalisti. Se on ehkä yksi juttu, mitä mä oon laivoilta oppinut. Ja periaatteessa tää leffa menee siinä mielessä yhteen, että kaikki aina valittaa kaikesta ja pyytää kaikkea. Parhaimmat valitukset, mitä mä oon laivalla nähnyt, on ehkä ollut, että täällä on kallista, se oli hyvä. Ja että miksi mä voi päästä tuohon hissiin, oli hyvä kerran. Silloin tilanne tosin vaikutti siihen, silloin se oli ihan täynnä ihmisiä, se ala-aula. Niin kuin siis aivan törkeän paljon ihmisiä, jokaisella on ollut kärryt ja kaikki halusi mennä ylöspäin. Sen takia sinne hissiin ei päässyt, sinne ei siis mahtunut. Meidän pitää ilmoittaa tästä nyt henkilölle. Mennään heti. No. Tässä on Oh shit, toi on varmaan murhaaja tai jotain. Toi ketä oli tossa pyörähtää. Joko Sampo tai joka oli tuo takaa, tai sitten toi Tessa. Max on nyt tupakalla tuo laivan ainoalla, mikä toi, kannella. Ja kaikki löysi sen sieltä heti. Mistä mä tiedän? Mihin sä oot mun jos hukkaan? Tässä on lähempänä käydään ehkä sitä lunastusta, mikä Maxin ja Oonan suhteen voisi käydä, on se, että nyt ne haluaa tietää, mihin Oona on hävinnyt, kun se on hävinnyt. Ne ei tietenkään nyt laske mukaan sitä, että esim. Maxhän ei siis tuntenut Joonatanta. Joonatanta. Ja ketäs se yksi oli, kun hävisi kanssa? Ei ole hävinnyt muita, niin, joo totta. No toi on ihan hyvä, se on niinku, Joonatan tuntee puolet niistä ihmisistä, jotka on hävinnyt, eli Oonan yhden nopean paarikeskustelun perusteella, joo. Pitävä logiikka. Soitetaan heti poliisille. Joo, tässä soittaa ton laivapoliisit, jotka lähtee laivapoliisikonttorista heti tulee paikalle. Ne on melkein Pietarissa, eli ne vois melkein soittaa suoraan varmaan niin kuin tolleen, en tiedä, Pietarin poliisille. Ja Venäjän poliisit tuntien, niin se olisi varmaan tosi nopeata ja helppoa eikä yhtään korruptoitunut. Nyt siellä on edelleen tuo PowerPoint päällä. Max lähtee nyt pois ja mä en tästä Maxista oikein ole saanut kiinni sellaista, että se on ehkä ainoa, jolle ei ole annettu mitään edes backstorya tähän, että se vaan on. Ja siis kaikki tuntuu siltä, että ne ei niinku tunne sitä. Siis en tiedä, mutta veikkaan, että Maxille ei ole joko iso rooli salkkareissa, tai sitten sille ei ole ollenkaan roolia salkkareissa, että se on vaan tässä leffassa.
Ja niin, en tiedä. Nämä muut nyt ainakin on salkkareissa ollut. Paitsi toi Tessa ei varmaan ole ollenkaan, koska se nyt... No ei tietenkään ole ollut. Oh. Mitäköhän tuosta taulusta löytyy? Löytyykö se Peniksen kuva? Ei, kun siellä se oli lista. Peppi Kuula. Ja Sergei Kuula. Miksei saman tien Sergei Moukari? Sergei Keihäs. En mä tiedä, vittu. Mä alan vähän repiä jo tähän kommenttiroitaan joku materiaali. Vittu, tää on huono elokuva. Mira näyttää vakavalta. Varmaan sen takia Miron nimi oli, niinku, siinä oli 4 Miron kohdalla. Tarkoittaa, että Miro olisi 4. kuoleman synti. Joka oli. Mä en selvitä. Katsotaan, löytyykö tästä joku... löytyykö tästä jotain järkeä? Liittyykö kuolemaan synnit tähän leffaan? Tosta noin. Nelonen olisi laiskuus. Kaikki tää nyt sun takia puusessa. Nyt sä oot tosi epäreilä. Mä en ole ihan varma, että sopiiko tuo laiskuus Miroon niin hyvin. 1 olisi ylpeys, ja se olisi ollut Joonatan. No se ei kyllä pidä paikkaansa. Sehän ei... Se oli ehkä semmonen itsekäs. Nyt se ei ollut kuolemansynti. Ei nää kuolemansynnit yksikään osu tähän leffaan. Tuo oli vähän hakuamonta. Se olisi kyllä hauskaa, jos se olisi osunut. Koska se tarkoittaa sitä, että tämä olisi niinku oikeasti mietitty ihan loppuun asti. No niin, kohta tulee ja mä oon vakavasti tätä mieltä. Ja se johtuu ehkä siitä, että tää on huono elokuva, tää on tosi huonoja näyttelijäsuorituksia. Mutta tästä tulee ehkä leffan ainoa hyvä. Tää vartijamies tässä. Tää on kaikin loppuun asti ihan hyvä suoritus jätkältä. Vaikuttaa oikeasti vartijalta tai semmoiselta niinku laivan turvamieheltä. Helppo se päästään, jos on päässyt mennä vapaaehtoisesti tutkimaan. Kuinka voi lähteä tuonkin minun kotiksi lupamaan? Eiks nyt olisi järkeä niitä rannannoiden kattaa? Ei tää todellakaan ole mitään huumeita. Se on ihan hirveän harmi, että tää jätkä ei ole siis missään muissa kohtauksissa kuin tässä. Mut se on jotain. Aha, no. Silloin jos en ihan väärin muista, niin mä sanoisin, että ne on luutnantin natsat. No kuule, sen haluaisin itsekin tehdä. Siis ton takia mä en saanut katsoa sun laukkua aikaisemmin vai? Just joo. Sä siis uskot, että mä oon voinut kaman meidän hämällä liikaa. Mitä sit on? Taju, että koko juttu on jonkun sairas juoni. Sun tarvitsee katsoa kuule mun mukaan. Sinä se kuitenkin kuulut päästä. Sulle mitä tapauksessa. Valtuudetta alkaa kuulla poika heti, kun sä oot viamaan. Nyt lähti Sergei. Oi, toi oli kyllä hyvä. Ja siis se kertoo siitä, miten huono elokuva on kyseessä. Että mä niinku oikeesti näin pienen sivuosan roolisuoritus saattaa saada mut iloiseksi siitä, että tässä oikeesti joku yritti näytellä. Tää ilmeisesti siirtää sen takia. Miksi sä puhut tehdä pomon perässä? Ton Pepin toinen silmä on paljon enemmän auki kuin toinen. Ja se varmaan johtuu tosta meikin määrästä, mikä silloin tossa. Onpas synkkä kuva. Toi on ihan hieno kuva. Mä oon ihan tykkään tosta. Siis maisemakuvat on luultavasti leffan paras osuus. Noin. Nyt se juo viinaa. Tai vettä. En tiedä. Mitäköhän taas voitu kuvata. Kun me kuvattiin kerran yhtä länkkäriä, niin viskinä toimi toi omenamehu. Et niinku, jos viinaa olisi pitänyt juoda, niin mä veikkaan, että... Tai siinä kyllä oli taas viinaakin. Se oli varmaan vettä. Mielestäni kuseen sä teet hankkinut? Juttu on lavastus. Joku oli tukenut sitä kamaa mun kassiin. Älä puhu vaan! Sergei on lavastettu, eikä. Kuka olisi uskonut? Kertos jo tiedes. Nyt on luket, olla sataa tuolla. Mä en tunne sua, mä seuraavana noudataan päälistaan. Ainut mitä mä tiedän on se, että joku on suunnitellut tää koko jutun viimeiseltä. Miten niin? No en mä tätä risteilyä tarjonnut, kun voitin joku helvetin kilpailukautta. Vittu se mä ihmettelin, kun en ollut osallistunut. No niin, tässä lunastettiin noin 40 minsaa myöhemmin.
ilman minkäännäköistä muistutusta. Se, että kun toi Sergei on hankkinut tämän risteilyn kaikille, ja nyt se on vaan siis voittanut sen, eli se on saanut vaan ilmatteeksi, ja toisin sanoen kyseessä on jonkun ovelasuunnitelma. No se oli Sergeistä viimeinen, mitä nähtiin pitkään aikaa. Sergei nähdään seuraavan kerran siinä kohtaa, kun se tulee ja heittää Sampon yli ton laidan. Vai, siinä oli ihan viturma siirtynyt. Siinä on sisko ja veli kautta rakastaja. Tuo kuulostaa siis, mä en tiedä mikä se tosi tarina, tai mikä se tarina on Pepin ja Sampon suhteen välillä, mutta se vaikuttaa tosi oudolta. Tai oikeastaan ainoa mikä siitä puuttuu on se, että Sampo olisi myös Pepin poika. Ainakin mä välitän sitä enemmän kuin se liiverimies ikinä. Siis et sä ole vieläkään päässyt ylipelkistä. Sulla piti itse luoda uusi tyttöystä aikana. Älä viitti. Seppuhin toi. Mä käyn voisit vielä sua teille. Sulla on pakko olemaan siskopuolella. No siinä toi Heidi calls it like she sees it. Siinähän se sanottiin juuri se mitä mä oon miettinyt, että miksi Sampo panis omaa siskoa. Siinä tuli ensimmäinen merkki siitä, että Sampo itse asiassa saattaisi olla niinku outo. Tuo kuva jäi. Okei, toi oli vaan huono. Toi lähti ihan selvästi niin kuin se otti ohjaajan käskystä, että okei, nyt sä saat kävellä. Ja sit se lähti kävelemään. Sampo! Hei, nyt ollaan tosi lähellä yhtä mun lempikohtausta. Ehkä mahdollisesti lempikohtausta koko elokuvassa. Mira lähtee jahtaa tätä siis toi selvästi mies, jota se jahtashan oli siis Tessa, koska Sampohan oli just äsken tossa. Niin, se ei siis ollut se, eli se on Tessa, ja nyt se Tessa aikoo tehdä Mirolle pienen ansa. Ensinnäkin me kohdataan tää ihan yhden meitin tutun näköinen jätkä, kuningas. Selvitkää nyt vastakkaan. Oot sä tulipäällä? Rupeat paljon hyppiin mun silmiin. Minä olen herra tohtori. Minä olen herra tohtori. Ja sä luulet, että toi on niinku vitsi, joka vaan heitetään tähän, mutta itse asiassa ei se tulla lunastaa, se on tohtori. Se on ainoa lääkäri koko helvetin laivalla. Mä tiedän, se on ihan idioottimaista. No mut nyt se tulee, toi Miron se kohtaus. Se menee semmoiseen parkkihalleen, jossa on trukki ja koitetaan siirtyä hetkeksi Miron pääntilaan, niin me päästään saadaan tää juttu kunnolla mietittyä. No niin, ahaa, tää onpas pimeä halli, hän ajattelee varmasti. Missäs täällä olisi joku? Tässä oli ihan vieressä, tuossa istui joku trukissa, mut joo, sitähän ei nyt pointannut, se otti erityisemmin. No niin, nyt Miro on tässä. Siinä on pakettiautoja. Mä oon nyt toisella puolella. Tästä on pakettiautoja, toisella puolella on henkilöautoja. Missäköhän se on? Missä se on? Täällä olisi vaikka kuinka paljon välejä, mistä se voisi löytyä. Missäköhän välissä se on? Ja mitäköhän mun takaa tapahtuu nyt? Ei. Ai kun niin, jos löy sekä noin. Totta. Ja valot. No niin, trukissa on siis joku. On nyt Miron ajatus varmasti. Mitä mä voisin tehdä? Että mä vaan vois mennä, en mä tiedä, autojen päälle, autojen alle, autojen väleihin. Päistää sivulle, mennä kyykkyyn. Mahdollisesti jopa hypätä. Kaikki nämä keinot olisi estää se, että sitä puukotettaisiin tuolla trukin piikeillä. Ja jos katsotaan näyttelysuoritusta, niin uskoks sä, että sitä olisi puukotettu? Mitä sä haluut? Miss Oona? Miss Oona ei ole vielä valittu. Jos sä olis tappanut tuossa kohtilesteessä esittää. No niin, ja nyt on siis Tessa, huomakkaa. Ja nyt se ottaa ton vähän auki toi juttu, ja se oli ihan selvästi mies. Ja se oli paljon niinku isompi kuin mitä Tessa on. Eli ei tässä ole mitään järkeä, on siis mitä. Mä oon kuullut, että sit Nightmare 2. Ja nyt spoileri Nightmare 2.
faneille. Niille molemmille. Eli mä oon kuullut, että Nightmare 2. pahis on jonkunnäköinen noin 80 jätkä, joka silti aina kun se laittaa ton ihme hiihtomaskin päähän, niin se näyttää ihan 20-seltä. Eli niinku, no, ainakin ne ymmärtää tehdä vitsiä tästä elokuvasta, ja se on ne tekijät, ja se on hyvä juttu. Koska... Ja anteeksi, oletko sinä ollut tässä puolella? Se on bondinainen. Nyt tulee taas comic reliefit. Siellä ne on jo takana. Ja oli rintaneula. Minun sytkeeni takavarikoitiin teidän toimestanne. Se on tunnearvo. Sytkäri oli takavarikoitu. Aikamoisia juttuja tässä leffassa on kyllä. Tää on draamaa. Tää on kauhua draamaa yhdessä. Ja nyt tulee iso paljastus. Viimeinkin Pepille selviää, että toinen pahiksesta, joka on Tessa. Koska Tessa on Tessa on Topin äiti. Tessa on Topin äiti. Se kostaa mulle Topin kuolemaa. Joo, toi oli sama reaktio kuin mullakin oli. Tapoiko se Topin? Koska jos sä tapoit Topin, mä ymmärrän sen täydellisesti. Ja kaikki ne, mitä tässä leffassa on sanottu, ottaa huomioon, että mä en ole sarjaa siis kattonut, niin mä voin vaan päätellä, että kaikki todisteet näyttää siihen, että kyllä, Peppi tappoi Topin. Ja tämän leffan aikana viimeinkin joku aikoo tehdä jotain asiaa. No niin, tässä aikoo huijata nyt ihan selvästi Heidi ja Jirja. No, tästä mä haluan pointata tässä kohtauksessa, mikä nyt tulee, niin tästä näin. Niin kattokaa, minkä toi Tessa onnistuu poimimaan laivasta. Jossa siis on paljon työkaluja, niin mikä se on se työkalu, minkä Tessa poimii tuosta seinän vierestä nojaamasta? Kato, siinä on lapio. Koska laivalla tarvitaan lapioita nykyään. Ihan helvetistä. Pikemminkin määrätietoinen. Joo, kyllä mä oon nähnyt tämän leffan jo muutaman kerran. Ehkä jos joku lappaa hiiliä nykypäivän laivassa, niin ehkä silloin tarvitaan lapioa. Mä oon aika varma, että nää ei ole hiili mikä voimaisia laivoja. Ei saanut lapioa tohon hissin oven väliin. Joka olisi ollut ehkä niinku... Se tuntui siltä, että se olisi helppoa, mutta ei sitä sitten ollut. Nyt on Heidi pelkää portaita. Jostain syystä se lähti heti takas alaspäin, kun se tuli. No joo, ihan se. Tessa on ihan varmasti tehnyt sitä. Ja entä Sergei? Pitäis Tessa syyttää sitäkin Topin? On nyt kaikki mun syytä. Hei, meidän pitää mennä pelastaa nyt. No se varmaan johtuu siitä, että sä tapoit sen Topin. En mäkään jumalauta, jos mä oon tappanut jonkun ja sit poliisi pidättää mut, niin mä oon niinku sellainen, että voi ei, kun tää on kaikki mun syytä. Kauhea juttu. Ei siinä olisi mitään järkeä. Niinku semmonen pieni vastuunkanto. Se olisi niinku se. Miksi joku jättäisi matkalaukkuunsa? No hei, nyt tulee Joonatan takas. Viimeinkin. Siellä se on tuo oven takana. Joonatan, Oona, Jiri, Max. Ottaako päähän? Eli... Ja Miro. Eli siis kukaan ei ole kuollut. Tervetuloa pettymykseen on tää kohtaus nimeltään, jos mä otsikoisin kohtauksen. Ei oo kovin kaukaa. Mikä tää meininki tää lähellä vielä? Tulee maaja aina paljon. Aina liittyy tähän koko iltaan, koko risteen. Mitä painuu ilman omillaan. Oletko yhtään mitä vapaasti ratkaisi? Heidät ja Santa hengissä.
Tää on vaan tylsä. Mikä sun olos on? Minkä takia? Sen takia, että sä kuolet viimeinkin. Pääset eroon näistä ihmisistä. mitä nyt? Sen takia sulla on hyvä olla. Sen takia, eikö niin, Miro? Nuori mene pois. Hei. Hei, Iri on kadonnut. Miksi sä vastaat toisen nimellä? Se jäi sinne maahan makaan, mutta se ei enää oo siellä. Tässä on muutenkin outo kohtaus tulee just nyt. Sitä. Pepin kysymys ja Heidin vastaus siihen ei mene yhtään. Voit sä tulla tähän infopisteen luokse? No en minä tiedä. Jossain alakannella. Joo, tässä ei ole mitään järkeä. Sä vastasit johonkin ihan muuhun. Sampo. Tää on kyllä... Olisiko tää olla jonkinlainen vitsi naisten suunnistusvaistosta, koska toi Heidi haluu ihmisten ilmoille ja sit se liikkuu tuo jossain edestakaisin jotain samoin portaita jossain alakannella. Mutta nyt Pepin kurkkuun käydään. Sieltä noin, nyt tuli. Mä oon ihan varma, että toi Heidi kävelisi niinku kannelta mereen, jos vaan kännykkä näyttäisi silleen. Joo, mun niinku kartta näyttää tohon suuntaan. Niin sit se varmaan vaan menisi siitä. Anteeksi, se oli vahinko. Miltä tuntuu, kun elämä lipuu filminauhalla silmien edessä? Tuo nainen ei kurista oikeasti. Okei. Okei, tässä on taas yksi juttu, mitä mä en ymmärrä yhtään, koska Sampo aikoo nyt, se heittää ton Tessan erittäin vaarallisesti portaat alas. Ja se on sen tyttöystävä, se on sen partneri. Tässä ei ole mitään järkeä. Miksi se tekisi noin? Ei pienintä järkeä, siis ei niinku semmoista pienintä järjen hiventäkään. Miksi se tekisi tollatta? Se oli yhtä yllättynyt kuin Peppi, että se jäi henkiin tosta. Toi on varmaan joku juttu, joka tulee olemaan keskusteltavana vielä myöhemmin näiden kahden välillä. Älä hakkaa sitä ovea, kun se sattuu päähän. Apua! Täällä on ihmisiä jumissa! Me ollaan huudettu jo monta tuntia. Mitäs me nyt oikein selvitään tää homma? Te ette huutanut vielä hetkeäkään. Tuo oli eka kerta, kun mä kuulin, että joku on huutanut. Mitäs teitte sillä lailla? Sä pidät se turpas kiinni. Hei. Ja kerro, miten päästään pois. No. Kiitos. Ilmastointikanava. Oot sä tosissaan? Oot parempi ideoita. No niin, sitten ilmastointikanava. Tää on hyvä, näin ei ollut varmaan tekijällä varaa kuin yhteen ilmastointikanava kohtaan. Että tästä tullaan niinku tuolta vasemmalta. Ja ihan kohta, kun tulee uusi ilmastointikanava kohta, niin tulee tuolta oikealta. Mutta tää on se sama paikka siltä. Varmasti johonkin jossain vaiheessa. Sujuukin tosi hyvin, kun tuohon känniä löydissä. Susta kyllä huomaa, että sä et saa enää säännöllisesti seksiä. Se on koko ihan hirveä järjestys päällä. Tällainen kylmä. Kiinni. Kohta mä nyt pelastaan ja sä pääset hoitamaan. Ammoin muuten mitään. Lännessä on itä. Mä oon oikein ollut sua ikään. Arvasin. Toi vaikuttaa just mieheltä, joka on revitty kahtia trukilla. Se kipu, mikä sen naamalta näkyy itse, että mä valehtelen sitä yhtään mitään kipua. No niin, sitten on leffan Pieruvitsin aika viimeinkin. Turpa kiinni! Ja tää on nyt sama kuva kuin äsken, mutta niinku vaan sivun toiselta sivun.
Piero. Sitten mitäs nyt tapahtuu? Ne alkaa vähän riehuu. Sitten ne tippuu läpi katosta ja ne tulee jotenkin seinästä läpi, se on jännä. Eli siis periaatteessa ne on rikkonut... No jotenkin rikkonut painovoimaa ollessaan tuolla. Joka on niinku juttu. Ja nyt toi Sampo sanoo, että halluja. Eikö Sampo, kun mikä toi? Joonatan. Joo, nyt ollaan lähellä tämän leffan yhtä hienoimpia kohtauksia. Selvii viimeinkin Pepille, että Sampo on itse asiassa Sampo, siis Pepin veli ja entinen poikaystävä, on pahis, on murhaaja, halukas murhaaja. Tai niin se semmoinen, joka yrittää murhata. Se, ettei se osaa, niin on Sampon juttu. No niin, täällä käytävällä se tulee. Eka mennään vähän aikaa aika lähekkäin. Eli ja poika, mistä on niin ihania. Tässä mä oon pahoillani siitä, että Robi kuoli. Mut se ei ihan oikeesti ollut mun syytä. Miksi jos korkeakaan alkaa ottaa vastuun valmista teosta? No kuule, sitä samaa vois sanoa sulle. Mä olin ehkä osa syyllinen toki onnettomuuteen. Mut sä oot tahallas piinannut ja satuttanut mua ja mun kavereita. Luulet sä tosissaan, että sä pärjäät meille kahdelle? En luule, vaan mä tiedän. Vartentti tulee tänne ihan. Vai tuleeko? Oh snap! Toi oli hyvä. Plus se käsi, joka siis ihan oikeesti murtu jo aiemmin. Niin, nyt kun se on pahis, niin ei murtunutkaan. Kyllä kannattaisi olla pahis. Saada noin supervoima, jota saatana noille antaa. Koska... Sampo on vihainen Pepille, koska se huijassa rakastuu itteensä. Se oli sen veli, se on perhe... Kyllä mähän rakastan mun äitiä ja mun isää ja mun siskoa, mutta en mä nyt silti pane niitä. Mitä vittua? Kysytkö sulla ja sun myöhemmin? Huumeet vai? Jotain muuta? Luottamus sen sijastikään on teille mittas. Koska kun näyttää viimeinen, heti sen päivästä saataisiin onnistumista. Aika ironista, että sulla on varaa kuvitella, että sä voit moraalisuuden muuttua ja saada virheellisesti. Niin, eli te laitatte ne pillerit selkein laukkuun. Joo. No hyvä, että se selvitettiin, koska se oli just päällimmäisenä mun mielessä. Mitä sä koet kertomassa kenellekään yhtään? Mitä te olette tehnyt mun kaverille? Sinä on se enemmän maassa siitä, kun mä en tee suuri. Toi on kyllä aina hauska. Ja nyt tulee se tupakkakoppidisko taas. Se Peterline näyttää ehkä ankeimmalta laivalta, mikä on olemassa. Mahdollisesti ainoa ankeampi saattaisi olla se sinkkuristeily, silloin kun se kuvataan sinkkuristeily, se TV-sarja. Mä katsoin hetken aikaa sitä yhden jakson. Siinä oli semmonen... Teikö kauheasti mielessä sanoa, että sen nimi oli Tiina? Semmonen ehkä 30 nainen, joka kertoi siitä, että pitäisi alkaa syömään terveellisemmin, mut hän on vähän nirso. Ja sit se meni sinne laivan buffettiin ja sit se katteli niitä ruokia ja se söi vaan jälkiruokia.
Se on aika hyvä tiivistys siitä, että minkälainen sarja on Sinkkulaiva. Plus, nyt Peppi, kun se meni siitä laivan diskon vierestä, niin se on ihan kakassa. Se mekko on ihan kakkana. Heidi tuli. Hyvä homma. Heidi on itkenyt varmaan käytävillä noin 2 tuntia tässä kohtaa. Sehän pistä kuitenkin kiinni. Tosi uskottavaa. Ainoa semmonen niinku naisellinen klisee, mitä Heidi ei ole vielä tehnyt, on, että se voisi lyödä itseään mahdollisesti jalkaan tuolla kirveellä. Koska se, siis naiset ei osaa käyttää kirveitä sen takia. Jännä juttu. Täällä on ihmisiä jumissa! Eikö sun pitänyt olla hyvä noittaa lukkoja? Kun niitä avottaa ilman piirrekkaan. Mä täällä on sanottu, että kaikki pitää ihan itse tehdä. No kerro sit Elvapatti, miten me päästään ulos täältä! Mitä vähän minäkin? Me tarvitsis kohtaa maljaa. Mä oon sulkenut pelastunut. Mä oon parhaalle pelastunut. Tuo muovipala ei kelpaa ollenkaan tiirikoksi. Ihan sama. Vittu, ei mitään väliä. Ihan sama. On nyt niin, että Titanik olisi lantautunut, niin saadaan mulle mahiksi. Toi on aina hyvä, kun se kiristää naiselta seksiä. Että hei, jos mä nyt teen tämän jutun, niin kai mä nyt oikeasti sit saan. Niin, se siis mikään ei toimi niin hyvin kuin se. Se on aina toiminut. Toi oli tässä ironiaa, se ei ole koskaan toiminut. Siis toi on ihan... Se ei vaan mene niin. Ei päästäkään nyt meidät ihan oikeesti menee. Mitä toi paskaton Pepin purussa on? Sitä ei millään tavalla näytä, että mistä se olisi voinut tulla. Tai... Onko St. Petersland oikeasti noin paskanen paikka, että niin sun häämeikkokin tarttuu heti seinistä tuollaista vitu niin paskaa? No niin, ja kohta tulee ehkä siis Suomen elokuvahistorian surkein efekti. Kattokaa kuinka Tessa, Sampo ja 3 pelastusvenettä tippuu kuin lyijy suoraan ton meren pohjaan. Heikä kun ne osuu ton mereen, niin vittu kaikki on saman tien pinnalla. No, reilusti yli vaan. Tänään kiitos. Pitääkö auttaa? Nyt nautitaan vaan tästä efektistä. 1, 3! Sinne meni. Ja suoraan pohjaan. No, hyvä pelastusvene. Ootte sitten kunnossa? Oli ihan varma, että säkin oot kuollut. Vasta sitten tuolle miehelle, saatana. Se just pelasti teidät. Ihan sama. Joo. Kunhan Miron sydämellä, niin kaikki on ihan hyvä. Ei esim. Happi ole katkenut aivoihin tai mitään sen sellaista. Joo. En mäkään Mirosta aluksi pitänyt. Mitä vaan tutustuu paremmin. Missä mä oon? Mulla on vielä täällä ruumissa. Mä en nyt käydä. Me pelastetaan ihan kohta. Toi ovi aukeaa ihan menee hetkenä hyväksi. Ja saman tien. Haloo, tulkaa nyt jo! Tulkaa nyt joku. Se on kaikki. Tule. Ja siinä on tää tohtorin lunastus. Laitetaan tikka. Joo. Mikä tuomi? No, sulla on trukki repinyt sun mahan auki, mutta eiköhän se nyt kaikki ihan jollain aspiriinilla ja tipalla lähde tästä.
käynyt vaatteita ottako pois, kun kokeilette noita perkelee pulsseja ja kuuntelette niitä sydämenlyöntejä. Vaatteiden läpi vaan, niin kuin sodassa. Noin, sitten ollaan likasia ja laivan. Tää on hauskaa. That's humor. Kyllä näköisesti mukana. Oletko syntisi vähän kosamiittiä? Mä en tiedä mitä on kosamiitti. Mä oon tätä nyt miettinyt tänään koko päivä. Vielä pari kattelukertaa, niin mä selvitäkin, että mitä vittua se kosamiitti tarkoittaa. Onpas naisellinen mies. Mitä se tekee? Kato mitä mä voin tehdä. Se varmasti selviää koko ajan. Hieno tatuointi. No ei se. Se oli vaan tatuointi. Minä en hirveä ihminen. Kyllä ei se ole millään tavalla suunnitelma, jos 2 luvun mennä. Onko sua ammuttu käteen? Mä tarkoitan siitä. Mietin, että mä voin tehdä Sampoa. Nyt ollaan laivan kannella kohta. Vähän mietitään sitä, mitä on tapahtunut. Ja sit niin Sampo vaan kävelee sieltä takaisin. Sampo, joka siis tiputettiin muutama 100 kilometriä taaksepäin mereen, niin siitä se tulee kuivana. Et ei perkele. Menit ja tiputit mut mereen. Ja tää siis oikeesti tapahtuu. Tää ei ole mikään fantasia nyt. Nyt yhtään epäkuin mikään. Sampo, mitä sä teet? Lopeta! Ja kato, Sergei tulee saman tien ja... Noin. Laiva liikkuu ihan vitun kovaa vauhtia merellä. Laiva liikkuu ihan vitun kovaa vauhtia merellä. Ja Sampo tippuu ja... Liikkuuko laiva kun Sampo tippuu? Liikkuuko laiva kun Sampo tippuu? Ja veikkaan, että joo, ei tässä liiku. Joo. Tää oli kans... Ihan niinku laiva olisi ollut satama, se joku stuntmies olisi hypännyt siitä. En tiedä. Mä vihaan mua. Mä en vihaa sua. Rakastaako te toisiaan? Sä pelastit mut. Mutta sut aina uskotko. Mä rakastan sua. Thank God. Hyvä Jumala. Mä jo ajattelin, että mitä vittu. Eikö te rakasta muka toisiaan? Se olisi ollut auto. Ton naispuolisen lääkärin tippa meinaa tippuu ihan kohta kädestä. Se on ihan hauska. Se on saamana palaveri. Mitäs ne on potkus? Ne on edelleen voimassa. Siitä edellisestä tulosta. Mä tarvitsin sinne tuuraajaa ja Mikki Erki osoittaa tuollaiseksi psykopaatiksi. Ois varmaan sekin paikka on. Onnellinen loppu Maxille. Tietäis kuka Max on, niin kaikki olisi hyvin. Huomasta muuten, että mäkin sen vielä antaa sitä. Nyt tippuu. Tippa. Joo, tippa meinas vähän lähteä tuolta naiselta. Älä ite luule, että mä koskaan päästä sua pois mun luo. Ilmoittakaa sitten, miten kävi. Haava sinne tai tänne. Tärkeintä, että sä itse säännöt pisteellä naiset. Hei, mä otan tätä. Ei kyllä saa. Saatetaan auttaa, niin ota näin. Lopettaa Kerkit shoppailee. No mut hei, hyvä puoli on, että tässä on nää pari minuuttia tätä paskaa jäljellä. Kaikki on niinku tosi lähellä loppuun. Oh my god, lopun nyt vittu. Ei kun nää tulee vielä, totta kai nää tulee vielä. Meillä oli ainakin kerran. Toi on niin hauskoja juttuja, mitä nää kertoo. Vittu lopu. Nyt tulee vielä Sergei ja Pepin vikakohtaus, sit se on ohi. Siinä ne on. Siinä on Joutsen ja sit siinä on Peppi. Ja sit Sergei tulee semmoisessa läpinäkyvässä valkoisessa paidassa tuolta. Tohon, noin. Ja antaa, en mä tiedä. Ei se anna sormusta, koska ne on jo naimisissa, mutta se antaa jonkun koru. Jos ei se antaa. Toi näyttää siltä, kun toi imitois vaan sitä, tai niinku miimikois.
Mistä mä voin tarkoittaa kaikkea juttua? Mä oon tässä. Sulla on mitään. Niinpä Peppi, luule Sergei. Ja sit tulee lopputekstit ja se tulee näyttelijöiden nimet. Ekana tulee tietysti Pepin nimi ihan kohta. No niin, nyt menin merelle. Eli nyt tulee Pepin nimi. Sitten tulee se Heidin näyttelijän nimi. Sitten tulee semmonen miehen käsi, joka nappaa pelastusveneestä kiinni. Mut sit mä kuulin, että Nightmare 2, että toi olikin itse se nainen. Eli se oli tosi niinku miehellinen naisen käsi, joka tuli itse sieltä. Ja sitten alkaa tää biisi, joka on nyt soinut ainakin 2 kertaa jo aiemmin tässä. Nyt koska kommenttiradat pitää vetää lopputekstien yli, niin vedetään nyt. No siis tää leffahan on siis niinku siis ihan tolkuttoman huono. Siis tää on loukkaus kaikkea kohtaan. Mä en ymmärrä tätä, en niinku alkuunkaan. No, mä en oo salkkarin fani, se tietysti vaikuttaa siihen aika paljon. Mä oon viimeis kattonut salkkareita kunnolla silloin, kun ne alkoi joskus joku 99 2000 tai jotain silloin. Silloin kun siellä oli Jasper Pääkkönen ja ne. Ja silloin se oli ihan ok, mut niinku siis mitä mä nyt on nähnyt jakson sieltä ja täältä, niin nehän on siis ihan niinku mitä. Siis se ja mä en ymmärrä miten ne saa niinku siis se, että ne saa 100 katsojaa viikossa on ihme. Niin miten pitussa ne saa sit niinku satoja tuhansia katsojia. Ja tää leffakin, tää veti ihan tolkuttoman määrän ihmisiä teattereihin. Tää voitti, siis jos mä oon oikeesti ymmärtänyt oikein, niin tää voitti jonkunnäköisen yleisöjussin. Tai ainakin tää oli ehdolla siihen. Ja niinku mitä? Tämä. Siis, eikö tänä, mikä vuosi tää nyt olikaan 2012 tai jotain, niin eikö mitään parempaa oikeesti tullut? Eikö mitään mahdollisesti parempaa suomalaista leffaa ollut kuin tää? Lopun nyt. Mä haluan lopettaa tän. Lopu. Mä suututtaa. Mä en pitää aloittaa ihan kohta alusta tää. Mulla on semmonen vitun systeemi. Mä katon nää 12 kertaa tänään tän leffan ja mä halusin vaan siihen kommenttiraadan. Mä tein sen ite, koska tässä ei ollut mukana sitä. Mä haluan vaan nyt vittu lopettaa tän vitun version, että mä voin katsoa tän kommenttiraadan kanssa, että mä voin katsoa sen vielä 4 vitun kertaa. 4 vitun kertaa vielä seuraavan kerran jälkeen. Pää hajoaa. Lopun nyt. Lopu. Noin. Kiitos kaikille, jotka kuuntelivat. Ihan sama saat.